morjesta. Täällä sitä ollaan metässä ja nyt ollaan tämän myrskyn jälkeen, mikä oli tässä marraskuun alussa, niin kohta 2 viikkoa aikaa siitä. Ja nyt on tämmönen käynti sitten, että miten tämä jatkuvan kasvatuksen kuvio täällä on pärjännyt ja kyllä aika surkealta näyttää. Täälläkin on varmaan ihan ollut kunnon myrskylukemissa ja tässä jo heti aluksi näyttää, että puuta on nuri, mutta nyt jännittää, että minkälainen lopputulos täällä on, kun kierretään vähän läpi. Okei, siitä lähtee ja tässä ollaan tämän nuoren metsän rajassa. Ja tää tietenkin heti näyttää aika karseelta. Vastavalo ei niin hyvin näy, mutta katsotaan vähän mitä täältä löytyy. Tässä on ensimmäinen puunuri, joka on ollut tosen kiven päällä. Tässä on tietysti sellainen juttu nyt, mä en vielä näe, että kuinka kauhealta täällä näyttää, mutta tämän nuoren metsän reuna, joka on siellä kaiken näköistä, mutta tämä nuoren metsän reuna, joka on nyt tässä oikealla puolella, niin se tietysti jonkun verran nyt säästyi tästä, kun jos tämä olisi tehty tähän näkymään avohakkuu, niin sitten toi nuori metsä, mikä on tuolla päin, niin olisi saanut kyllä aikamoisen myrskyn osakseen, mutta nyt sitten tämä meidän jatkuvan kasvatuksen hakkuu, niin tämä on nyt sitten ollut tässä puskurivyöhykkeinä, niin kuinkahan mahdottomasti täällä oikein on puuta nuori. Tässä on jotakin poikki. Tuossa on 20 sentin halkasijalta poikki jo 4-5 metristä. Ja okei. Toivottavasti ei parhaimmat on nurin. Siellä on konkeloita. Noi tosi pitkät kuuset, mitä siellä jäi heilumaan, niin ne tietysti olikin epäilyttäviä alun perin. Toi ryteikkö nyt on muutenkin käymättä läpi, mutta siinäkin on joku aika kauhealta näyttää tuo. Täällä oli tosiaan tää tuuli niin ihan kunnollinen, että kyllä se tossa meillä 15 kilometrin päässäkin niin kotona ihan varmaan sen 25 oli puuskat. Että kyllä se ihan kunnolla täällä tuuli. Tuollakin on joku aika isokin poikittain. No joo, ehkä tässä on pahin paikka. Siinä on konkelossa ja tässä on pötköllään ja tässä on jännä kohta, miten on puut toinen toiseen suuntaan ja toinen toiseen suuntaan nuri. Joitain sitten on poikki vielä latvakuusesta, vaikka muuten on pystyssä. Koivut on taipuneet tossa.
nuo korkeat männyt, niin ne on kestäneet pystyssä. Täällä on keskikokoinen haapa. Tai vähän isompikin ehkä. Täällä nurkassa ei mitään kovin ihmeellistä näy. Otetaan tästä ojanvarresta vielä tämmönen pyörähdys. Ehkä tässä tulee mieleen vaan se, mitä sanon jossain toisella videolla, että näitä puskia ei kannata heti ensi hätää ruveta siivoamaan tai ehkä hakkuu yhteydessäkään, jos tehdään aika iso harvennus, eli ylhäältä otetaan tosi paljon puuta pois, niin nämä puskat mitä jää jäljelle, niin näille tosiaan vähän antaa aikaa ja katsoa minkälaisia tuhoja tulee. Tässä on vielä lumet sitten tulematta. Niin kuinka paljon lumi sitten vielä näitä taittaa ja kaataa ja katkoo latvoja. Tähän vähän korkeammalle paikalle jäi pystyyn noita joitain puita, mutta ajattelin, että ne on kaikki nurin, mutta on tossa sentään joku pystyssä. Ei siinä hirveän montaa kaatunutta ole. Tää nuoren metsän raja tässäkin näkyy nyt on jo tällaisia vinossa olevia puita. Niin tää reuna on mulla tekemättä ja siivoamatta siitä syystä, että oli tiedossa, että tälle vanhemmalle puolelle tehdään sitten hakkuuta, niin mä ajattelin, että siihen tulee kumminkin tuulta ja muuta, niin en reunaa ole hakannut ollenkaan sitten. Niin nythän se on kärsinyt tässä projektissa. Mutta ihme ja kumma tuossa nuoren metän puolella ei ole ton suurempaa vauriota. Kyllä siellä nyt näkyy jotain kaatuneita. Voitais vilkaista tuolta sit vielä. Tässä reunassa on joitain nurin. Mutta sitten kun vilkaisee tonne päin, niin toi reuna tietenkin sen tuulen vastaan ottaa siinä, että ei se tänne sisemmässä sit enää pääse niin tulemaan. Okei. Tässä kohdassa ei ole edes hirveästi tehty harvennustyötä, mutta tässä on käynyt näin surkeasti, että tää on käytännössä tämän tavallaan nuoremman metän rajassa tai aivan siinä ja siinä. Niin tässä on hyvin kapea tää alue, tommonen 15 metriä enintään täällä päässä, mistä on hakattu tosta puita pois. Mutta se on käynyt tähän silti pahasti toi tuuli ja tässä on aika liuta nyt konkeloita ja ihan ison kokoisia puita, että tää on tämmönen kyllä pieni pettymys tässä. Tollepa ei mitään voi nyt sitten, että tää olisi tapahtunut joka tapauksessa, että jos tää olisi avohakkuuna nyt tehty, niin tässä olisi varmaan aika paljon surkeampi tilanne vielä, koska toi olisi avonaisempaa toi koko alue. Mutta mukava, jos jaksoit tämän videon katsoa, niin olihan siinä nyt taas vähän sitten informaatiota siitä, että miten tollaselle metsälle, joka jää pystyyn ton ison
puuston alta hakattuna. Niin miten se selviää tällaisesta, kun nyt se koe ponnistettiin ihan kunnolla, että oli ihan kunnon myrsky, niin kuinka se säilyi pystyssä siinä ja sitten seuraavaksi odotellaan noita lumituhoja, niin ei tarvitse sit arvella, että säilyykö pystyssä vai eikö, meneekö kaikki nurin vai jääkö joku pystyynkin, mutta palataan taas aiheeseen. Moro!